pystyt sitten sanoa mitä, niin mä en pysty sanomaan minne te olette menossa. Ja minä tiedän. Et sä näitä tiedä minne ollaan edes menossa, niin minä voin laittaa navigaattoria mihinkään. No sanokaa nyt, minne tulee haluaa. No ei tarvitse mihinkään. No niin. No vain saman tien takaisin, tai mä pysyn ennenkin viisi sanoja toinen syöntää tie kautta. Tai... Missä me tultiin? Tietäneekö meitä saa ympärillä?
joskus tuonne etelään, niin tästä noin tunnin ajomatka. Ja 3 tuntia sitten vielä takas. Kaikki sopii. Jotenkin vain tämä ja... Rikuto. Noin 40 minuuttia tänne etelään. Ja sitten tuolta kautta sitten takaisin, niin 2-3 tuntia ainakin. Jaksaatteko on niin pitkä matka? Ollaan täällä. Ei vitsi kyllä kiertää ihan kokonaan. Mä en tässä tänne. Mutta meni kenttä. Ei tuolla juuri mikään muu. Ei tuu. Kaikki on. Kohta kaihen ja varten tuolta me joudutin, jos se pitää pois. Jos haluaa niin vuoristojännitystä, niin voi jää tästä. En mä voi sohda. Sitten ajetaan tuohon. Mistä paremmin? Tässä on missä. Aika tuohon kattavia. Alikaattori saa 140 minuuttia, mutta käytännössä 50 tunti. Jos sinä itse, jos jaksaa jo koko saarin matkakin, ihan mulle ok jo kuitenkin. Kuitenkin vähän se on kyllä, se on ihan ponnissa kohdalla. Kyllä kuitenkin nopeasti päättää vähän, että mitä haluat. Kutsuu sinne jopa. Aatakaa, muutte koko ajan ikävän jälkeen. Se ei iska niiä. Jutta kedo. Mennään tähän takas. Tähän takas. Tästä tämän. Selvä on. Mennään sitten paljon ohi.
kotompia, sitten siitä on tuo tie. Tästä tietä eteenpäin. Sitten tulee tuo paikkaa. Sitten siitä lähtee tie. Äskeinen joki, mikä on haihtunut kuivunut vaan. Voi voi ja siinä on sulla. Siis ne saa, miten ne autoko saa, Google Mappeja, mitä on etuko saa. Ja mitä nää on, tansuista kavaa.
が届いた。すげえ。まあでも、どうかな、生命ももしかしたらちょっともう無理かもしれない、食べれるかもしれない。行くよ、見てみやな、分かる。帰ってから手続きしてもらって、行くから。いや、なんでそんなになくさんかな、いよいよ。まあでもなくなるんだだけええやん、って言っただけで。ママもあのお金パーならってよかったわ。お世代は戻ってきたとしても、中身のお金戻らんでな。
sammikat.